Joo, just joo. Kahvit Huippuvuorilla, kyllä. Munkin mielestä tää oli vähän isompi kuin mun on helpompi mennä tähän kuin tohon. Okei. Ja sulla on Pilgrim ja tää on Explorer LV, joo, mihin Jukka meni, joo, jes. Yes. Ei se haittaa. Kyllä sä niinku pusikon vielä erotat niiltä. Joo, eikö mä otan tuon kirsti. Makeasti menee täällä pitkin Vyötäröä se vesilinja.